Tykkään sanasta raami, joten aloitetaan sillä, että otetaan raamit tälle aihepiirille. Eli meillä on otsikkona on tämä multimodaalisuus verkkoympäristöissä, vuorovaikutuksen moninaisten keinojen käyttö erilaisissa verkkokohtaamisissa. Ja mihin viittaan, kun sanon, että verkkoympäristö ja kohtaamisessa verkossa, niin sillä halusin sitä raamea vähän, että onko meillä samanlainen ajatus siitä, että mitkä kaikki tilanteet tämä kattaa. Eli huomio on erityisesti kasvokkaisessa videovälitteisessä vuorovaikutuksessa. Mun taustan vuoksi ja varmaan monelle teilläkin tulee ekana mieleen, että joku työryhmä kokoontuu Teams-ympäristössä ja on siellä kokoustamassa ja siellä on yhteisiä tekstejä ja dokumentteja, joiden parissa ehkä siellä toimitaan. Mutta mä laajennan tätä verkkoympäristöä ja verkkokohtaamista myös sellaisiinkin tilanteisiin, jossa on vaikka henkilökohtainen ohjaustapaaminen ja se videoyhteys on WhatsAppin kautta. Ja sitten siinä mahdollisesti on mielessä jotain yhteisiä verkkosivuja, jotka on vaikka linkin kautta jaettu, tai joku lomake, joka on tarkoitus käydä läpi tai yhdessä täyttää. Eli mä näen, että nämäkin muodostaa verkkoympäristön, johon, ja näistä asioista myös, nämä asiat liittyy myös tällaisiin tilanteisiin. Eli kun mietin sitä, että miten mä sen niin kuin raamitan nyt, että tämän päivän aiheen, niin mä sanoisin, että se on tämä, mitä mä puhun, niin liittyy varsinkin sellaisiin, että on reaaliaikainen, digitaalisesti välittynyt kohtaaminen, jossa on käytössä useita kommunikoinnin keinoja, eli vuorovaikutuksen resursseja. Aloitetaan ihan noista parista käsitteestä, eli multimodaalinen ja vuorovaikutus. Ensimmäisenä tuo vuorovaikutus. Sillä siinä sanassa olen korostanut sanaa vuoro, eli se kiinnittää jo huomiota siihen, että silloin yhdessä tehdään jotakin ja ihmiset reagoivat siihen toisensa toimintaan. Eli vuorovaikutus määritellään toimintana, jossa ihmiset yhdessä tuottavat, jakavat ja tulkitsevat merkityksiä. Vuorovaikutus on toimintaa, jota ihmiset muokkaavat, jotta tulevat ymmärretyksi ja jota toiset tulkitsevat, jotta voivat ymmärtää. Eli vuorovaikutus on toimintaa, jota voi aistein havainnoida ja eri menetelmin tallentaa ja sitten tutkia. Ja sitä tekevät kielen ja vuorovaikutuksen tutkijat. Tämän ihan käyn läpi sen takia, että on ajatus siitä, että se vuorovaikutus on tällaista yhteistä toimintaa, ei niinkään, että joku lähettää viestiä ja toinen lähettää viestiä ja sitten ne merkitykset siitä jotenkin maagisesti välittyy vuorotellen, ei, vaan se on yhteistä toimintaa. Ja sitten myös, että tässä asiassa niin vuorovaikutuksella viitataan just tämmöiseen havainnoitavaan toimintaan, ei niinkään sellaisiin niin kuin psykologisiin prosesseihin, että mitä ihmisten mielessä liikkuu ja minkälaiset henkilökohtaiset suhteet heillä on toisiinsa ja niin edelleen. No entä multimodaalisuus? Multimodaalisuus taas sitten kiinnittää meidän huomion vuorovaikutuksen moniin resursseihin. Näihin resursseihin voi viitata monella eri käsitteellä. On kommunikaatiokanava, jotkut edelleen käyttää termiä moodi. Mä tykkään tästä vuorovaikutuksen resurssi-termistä. Ja toinen ehkä hyvä termi on välittäjäkeino, koska se kiinnittää meidän huomiota siihen, että nämä ovat keinoja, jotka välittävät toimintaa tai merkityksiä. Tässä on lista kommunikoinnin keinoista ja resursseista, joiden varassa me ymmärretään toisiamme. Nämä on esimerkkejä, ehkä niitä yleisimmin tunnettuja. Eli vuorovaikutuksen resursseja ovat muun muassa puhuttu tai viitottu kieli, proksemiikka. Proksemiikka viittaa ihmisen kehon suhdetta toiseen kehoon, eli sitä välimatkaa, tai esimerkiksi esineisiin tai asioihin.
Kehon asento on laajemmin tätä kehon asentoa, vaikka miten yläkroppa on suuntautunut, mihin suuntaan se välittää meille merkityksiä. No, pään liike on tuttu vuorovaikutuksen resurssi. Sillä voidaan nyökkiä ja kieltää, mutta paljon muutakin merkityksiä voidaan antaa pään liikkeelle, kohdistaa esimerkiksi toisten huomiota johonkin suuntaan. Eleet, tässä viitataan käsien eleisiin. Ilmeet, katse, teksti. Tutkijat yleensä jakaa sen kahteen, että on kehollinen teksti ja ei-kehollinen teksti. Eli mitä te näette tässä ruudulla on nyt ei-kehollista tekstiä, eli se on teksti tekstinä. Mutta kehollinen teksti sitten viittaa esimerkiksi näpyttelyyn tai siihen, että kirjoitetaan kynällä paperille, että se jo yksistään, esimerkiksi tämmöinen, kun näet, että joku näpyttelee kännykkää peukalollaan tai muuta, niin se kantaa tosi paljon jo merkitystä. Esimerkiksi sen perusteella voi jo päätellä, että minkälainen teksti on kyseessä, mitä se henkilö tekee. Ja sitten esineiden käsittely ja niin edelleen. Tämä lista, jos joku tekee listan vuorovaikutuksen resursseista, niin se on aina tietystä tilanteesta ja sen perusteella tehty, että ei voi listaa ottaa ja viedä johonkin toiseen tilanteeseen, että se on hyvinkin vaihteleva, että minkälainen kokoonpano näitä resursseja on käytössä. Saavutettavan vuorovaikutuksen näkökulmasta on toivottavaa, että käytössä on samaaikaisesti monia keinoja. Silloin ymmärtäminen ei ole niin kuin yhden keinon varassa. Ja mä annan esimerkin. Otatko nääkin kahvia? Eli tämmöinen tilanne saattaisi olla kahvihuoneessa työpaikalla, jossa kysäiset, otatko nääkin kahvia? Huomaatte, aika vahva, ihana murre oli siinä oikein, mentiin oululaisittain. Saattaa olla, että se menisi ohi, että mitä siinä nyt sanottiinkaan. Voi olla myös, että jostain syystä ei kuule selvästi, yhtä aikaa kolahtaa tai muuta, mutta ymmärrys kyllä varmaan muodostuu, että mitä olin ehdottamassa, mitä halusin kertoa, koska mukana oli tosi monta muutakin keinoa. Esineen käsittely, eli kahvikuppi oli tässä mukana. Käsiele, osoittava ele, joka vielä kohdensi siihen. Kysyvä ilme, kulmakarvat ei ehkä näy, mutta kulmakarvat koholla, avonaiset silmät. Katse on kysyvä ja kohdistuu johonkin henkilöön. Eli tässä on niin kuin hyvin monella eri tavalla, en tiedä tuliko edes kaikkia mainittua, mutta monella tavalla välitty merkitys sen sijaan, että oltaisiin menty pelkästään puhutun kielen varassa. Eli ne kaikki yhdessä, nuo keinot niin kuin tukee ymmärtämistä, tukee toinen toisiansa. Keinoja on paljon, mutta kaikki keinot ei tosiaan suinkaan ole aina käytössä. Ja seuraavaksi pohditaan sitten sitä, että minkälaisissa kokoonpanoissa ne vuorovaikutuksen resurssit esittäytyy. Eli aiheena resurssien yhteispeli. On kaksi käsitettä, joita vuorovaikutuksen tutkijat käyttää, mutta mulla on niille ymmärrettävämmät käsitteet, mutta tuon ne esille. Eli toinen on semioottiset repertuaarit ja toinen käsite on semioottiset kokoonpanot, assemblage tai konfiguraatiot. Mutta käytännössä ne tarkoittaa tätä. Eli tämä semioottiset repertuaarit, se viittaa yksilön omaan eri tilanteisiin sopivaan työkalupakkiin tai ompelulaukkuun. Eli yksilöillä, meillä jokaisella on sellainen tietynlainen työkalupakki mukana, jossa on ne vuorovaikutuksen resurssit, joita me osataan käyttää niissä tilanteissa tai joita me halutaan käyttää niissä tilanteissa. Ja tämä työkalupakki eri tilanteisiin, niin se on koottu sen mukaan, mistä on itsellä kokemusta. Eli se on niin kuin elämän ja kokemusten myötä tullut kasaan tiettyjä taitoja, kompetensseja, osaamista.
Et esimerkiksi nyt, jos ajatellaan tämmöistä webinaaritilannetta, niin tässähän mulla on käytössä tekstiä, kuvaa, layouttia, nämä kaikki välittää merkityksiä. Ja sitten tietenkin mä puhun tässä samalla, mulla on samalla käytössä eleet, ilmeet, kehon asento ja niin edelleen. Tässä on tämmöinen tietynlainen määrä erilaisia keinoja, joilla tätä asiaa teille esitän. Ja mä oon aika tottunut käyttämään tämmöistä työkalupakkia. Että tämmöinen setti mulla niin kun on elämäni varrella tullut ja mä sitä kuljetan mukana. Että mä oon tässä, voisi sanoa, että ihan niin kuin kalavedessä. Mutta jos yhtäkkiä tämä tilanne olisikin suomalaisella viittomakielellä, niin jossain muissa tilanteissa niin mä pystyn kyllä suomalaisella viittomakielellä hyvin sujuvasti toimimaan. Mulla on työkalupakissa aika vahva suomalaisen viittomakielen taito, mutta tällaiseen webinaaritilanteeseen niin olisi jo aika haastavaa. Ja ruotsin kielen luennointitaitoa niin mulla oikeastaan ei ole, eikä oikein muihinkaan tilanteisiin. Sitten se toinen käsite oli se semioottinen kokoonpano. Se taas sitten, siinä otetaan näkökulma siihen tilanteeseen. Eli se on niiden vuorovaikutuksen resurssien kokoonpano, joka on tyypillinen jollekin toimintaympäristölle, tilanteelle tai toiminnalle. Esimerkiksi tässä on yksi sellainen tyypillinen tilanne omasta arjesta. Mä oon siinä kollegan kanssa, eli Irja Seilolan kanssa valmistellaan koulutusmateriaalia. Meillä on yksi tietokone, jossa me sitä materiaalia valmistetaan. Ja tämä tilanne niin kuin toistuu meillä usein, joten meillä on tietty kokoonpano resursseja, jotka siinä on käytössä. Ja näillä pallukoilla on pyrkinyt kuvaamaan, mitkä on käytössä. Ylhäällä isossa pallukassa on ne tärkeimmät, ja alhaalla pienillä pallukoilla on sitten ne ei niin tärkeät vuorovaikutuksen resurssit. Niitä ilman tämä toiminta ehkä olisi mahdollista jopa. Mutta jos tuolta tärkeimmästä vähemmän tärkeäseen luen nämä, niin meillä on käytössä tuossa tilanteessa kirjoitettu englanti, näppäily, eli juuri tämä kehollinen teksti, puhuttu suomi, katse, eleet, SVK, eli suomalainen viittomakieli, kuva ja kehon asento. Ja voi sanoa, että tuo katse ja näppäily on hyvin tärkeitä keinoja, joiden varassa me ymmärretään toisia ja sitä, että kumpi tekee ja mitä tekee ja mihin asia liittyy. Ja tärkeä oli se kirjoitettu teksti. Et periaatteessa se, mitä siinä sanotaan viittoen tai puhuen, niin on semmoisia hyvin lyhyitä sanoja, esimerkiksi joo, just noin, hyvä ja niin edelleen. Et me molemmat seurataan sitä tekstin syntymistä siihen ruudulle. Kun yhdistetään nämä kaksi näkökulmaa nyt, eli tämä ihmisten henkilökohtaisten resurssien se työkalupakki, joka on tullut elämän mukana koottua, ja sitten toimintaympäristöön tai paikkaan vakiintuneet resurssikimput, niin saavutettavuusongelma syntyy silloin, kun nämä kaksi ei kohtaa. Ja mä otin eilen valokuvan siitä, että mitä siinä tapahtuu, kun nämä kaksi ei kohtaa. Eli siinä on tämmöinen maisemaa kuvaava palapeli, josta puuttuu keskeltä iso määrä paloja. Ja sitten siihen on yritetty laittaa tämmöinen piirros elokuvasta, Kaunotarja Kulkuri elokuvasta tilanne, jossa näkyy kyllä, että mitä siinä on tapahtumassa, että siinä on Kaunotarja Kulkuri istuu pöydän äärellä. Mä halusin tällä kuvalla kuvata sitä, että kun monesti laitetaan niin, että on palapeli ja sieltä puuttuu yksi, se väärä pala yrittää mennä siihen, niin tilanne ei ole niin, että se henkilö ja hänen työkalupakki ei ole se, jolta puuttuu jotain ja hän menee väärään kohtaan, ei, vaan se vika on niin kuin molemmissa, että miksi osallistuminen ei ole mahdollista. Eli tämä, että tässä on niin kuin koottuna jo kuva ihan hyvästä työkalupakista. Siinä näkyy jo Kaunotarja, siinä on jo muutama palikka ja se on jo hyvä kuva
jollakin ihmisellä voi olla tosi toimiva työkalupakki jo, jonka kanssa tulee, mutta se toimintaympäristö ei salli sen niin kuin osumista yksin sen toiminnan kanssa. Eli sillä lailla niin kuin on tärkeää tarkastella just sitä toimintaympäristöä, että mikä siinä mättää, jos henkilön omat työkalupakit ja resurssit ei sitten mahdollistakaan toimintaa. Ei mahdollista sitä, että ymmärtää sujuvasti tai tulee muiden ymmärrettäväksi sujuvasti. Tämä on aika laaja ajatus, että mä en lähde tätä kovin yksityiskohtaisesti enempää purkamaan näin lyhyessä ajassa, mutta mä otan ehkä toisen näkökulman, jolla mennään sitten konkretiaan. Otan esimerkin tällaisesta tyypillisestä verkkoympäristössä olevasta tapahtumasta, aika vaikea sellainen. Eli esimerkkinä olisi tämmöinen hybridinä pidetty kokous. Eli jossakin huoneessa on henkilöitä, vaikka 3, tapaavat kasvokkain tässä sisäympyrässä, on kuvaa sitä. Ja sitten sanotaan, että vaikka 3 henkilöä osallistuu tähän samaan kokoukseen tai tapaamiseen Zoomin kautta. Eli siinä on niin kuin yksi tila, joka siihen tulee, eli se verkkoympäristö. Mutta se verkkoympäristö ei ole pelkästään sitä, vaan heillä voi olla yhteisiä jaettuja verkkotiloja. Se voi olla yhteinen tekstidokumentti, se voi olla verkkosivusto, jota yhdessä katsotaan ja niin edelleen. Hyvin erilaisia muita digitaalisia tiloja. Ja tämä yhdessä niin kuin muodostaa sitten tämän kokouksen tai kohtaamisen. Eli tässä on monta eri tilaa päällekkäin, limittäin, lomittain. Ja siinä kokonaisuudessa toimitaan yhdessä. Ja sitten kun mietitään niitä vuorovaikutuksen resursseja, niin näissä jokaisessa on käytössä ja mahdollisuus käyttää vähän eri vuorovaikutuksen resursseja. Tämä monesti unohtuu, ja mullakin oli unohtua painaa näkyviin osallistujien fyysiset tilat. Eli jokainen osallistuja on jossain fyysisessä tilassa, jonne ehkä videokuvan välityksellä on mahdollisuus nähdä. Eli siellä on taas uusia tiloja ja paikkoja. Eli tässä ja yleensäkin verkossa tapahtuvissa kohtaamisissa on tyypillistä, että käytössä on monta tilaa. On fyysisiä ja digitaalisia tiloja, ja vuorovaikutus jakautuu näihin eri tiloihin. Eli vuorovaikutuksella on vaara sirpaloitua, ja se sirpaloituukin. Ja kun jokaisessa tilassa on mahdollisuus käyttää erilaisia vuorovaikutuksen resursseja, kommunikoinnin keinoja, jossakin voit kirjoittaa, jossakin kuulet ja näet, jossakin on käytössä joku toinen tapa, niin sekin ikään kuin sirpaloituu. Eli sanoisin, että ongelmana vähän tulee se, että ei ole oikein niin kuin käsitystä siitä, että missä tässä toimitaan, missä ollaan, millaisessa verkkoympäristössä sinä olet, minkälaisia mahdollisuuksia sulla on täällä toimia, saatikka, että tiedät, että se toisen osapuolen, että miten hän siellä toimii ja miten näkee. Eli emme enää tiedä, missä muiden huomio on, ei tiedetä, mitä vuorovaikutuksen resursseja siellä on mahdollista käyttää, tai että miten niitä resursseja voisi niin kuin mukauttaa ja ottaa käyttöön tai ohjata toista siihen käyttöön. Et esimerkiksi käytännössä, jos me muuten tiedetään, että kun joku suuntaa katseen ja pään johonkin suuntaan, niin siellä on jotain nähtävää meille, niin tällaisessa tilanteessahan me ei niin kuin tiedetä, onko tämä, että havainnoit, että hänellä on pää kääntynyt ja hän katsoo jonnekin, niin onko se relevantti tieto meille? Että katsooko hän juuri jotain sitä, mitä minunkin pitäisi katsoa, vai oliko se tuolla ikkunan takana juokseva orava? Konkreettinen esimerkki on näyttö. Että jos ajatellaan, että se on niin kuin yksi tila, niin sehän on esimerkiksi nytten on sellainen tilanne, että mä en tiedä yhtään, mitä te näette. Mulla on aavistuksia, meillä on jotain yhdessä ehkä sovittu, mutta mä en tarkalleen tiedä, että onko näettekö te näytöllä niin kuin hyvin tämän dian ja näettekö te minut niin hyvin, että näillä mun eleillä, mitä mä tässä käytän, tai mun huuliolla tai mun katseen suunnalla
on niin kuin pääsyesteijän näkyviin. Eli vaikka mä täällä hyödynnän mun eleitä ja ilmeitä ynnä muuta, niin mä en ole ihan varma, että onko niistä hyötyä juuri sinulle. Onko sulla edes pääsy näihin resursseihin. Ja tämä on niin kuin monesti ongelmana sitten sen kannalta, että miten ymmärretään toisia ja miten päästään osallistumaan ja kohtaamaan. Mutta mikä avuksi? Mun mielestä tärkeintä on se, että luodaan ja ylläpidetään yhteistä vuorovaikutustilaa. Vaikka se tila tuntuu, että se on levinnyt ja sirpaloitunut, niin sitä voi yhdessä luoda ja muokata ja ylläpitää. Tuoda esille ja sopia yhdessä, että me olemme nyt tässä, me toimimme näillä vuorovaikutuksen resursseilla. Eli tehdään sitä läsnäoloa ja niitä käytettyjä vuorovaikutuksen resursseja näkyväksi ja kuuluvaksi. Ja niin kuin sanoin, mä tykkään sanasta raami, niin siitä tulee se, että mä niin kuin kutsun tätä kehystämiseksi. Eli kun luodaan vuorovaikutustilaa, niin kehystetään sitä yhteistä tilaa ja olemista. Kun ollaan fyysisesti läsnä, ollaan vaikka tällaisen yhteisen työpöydän äärellä, niin kuin nämä henkilöt tässä kuvassa ovat, niin silloin huomiota koordinoidaan, omaa orientoitumista tuodaan esille, että minä katson tuonne, minun huomio on tuolla, joka myös ohjaa sitten muita katsomaan samaan suuntaan tai ottamaan huomioon samoja asioita. Niin niitä huomiota ohjataan seuraavilla tavoilla. Eli nämä on nyt niitä vuorovaikutuksen resursseja. Käytössä on kehoasento, pään asento, osoittavat eleet ja katse. Eli silloin kun näitä käytetään silleen aika usein tiedostamatta, mutta näillä me ohjataan huomiota, jolloin sitten ymmärtäminen helpottuu, koska tiedetään, että mistä nytten vaikka puhutaan, mistä keskustellaan, mikä aihe on nyt mielessä. Entä sitten etäkohtaamisessa? No edelleen sama pätee ja on erityisen tärkeää, eli tuoda esille, missä oma huomio on, minkä parissa on juuri nyt tekemässä jotain, koska silloin muilla on mahdollisuus synkronoida sitä omaa toimintaa yhteen. Käytössä on edelleenkin keholliset resurssit, jos vaan niin kuin on vaikka videoyhteys ja siinä nähdään, eli edelleen voidaan pään asennosta, eleistä, katseista päätellä, missä se huomio on. Mutta kun se on digitaalisesti välittynyt, niin ei enää oikein tiedä, että mihin se osoittava ele niin kuin kohdistuu ynnä muuta, tai mitä henkilö just nyt katsoo. Eli voi nähdä, että nyt katsoo jotain ja hän kommentoi jotain, mutta mitä se jokin on, jolloin tulee tosi tärkeäksi toiminnan artikulointi. Eli ihan sen kertominen vaikka, että nyt kun katson tätä, jolloin niin kuin kaikkien muidenkin keinojen käyttö mahdollistuu. Esimerkiksi, jos te nyt näette mun eleet, niin sormella kun seuraa vaikka omaa näyttöä ja kerron toiselle, että no kun katson nyt tätä lausetta, niin tälle viimeiselle sanalle pitäisi kyllä tehdä jotain. Ja mä teen tämmöisen liikkeen, että tehdä tälle jotain, niin mä niin kuin olen siirtämässä sitä sitten lauseen alkuun. Mutta mä siis artikuloin itse asiassa sitä, että mitä minä juuri näen, jolloin ne kaikki muutkin keinot tulee sitten paremmin mahdolliseksi ja käyttöön. Ja tämä on niin kuin tämä toiminnan artikulointi ihan kertoen, nyt minä olen täällä, katson tätä, katsoppa sinäkin tätä, toivottavasti yhdessä katsomme jotain, niin se on todella tärkeää silloin, kun ollaan monissa tiloissa yhtä aikaa. Mutta lisäksi sitten digitaalisesti välittyy meille paljon tietoa ihmisten toiminnasta. Esimerkiksi jos yhdessä tehdään jonkun tekstidokumentin kanssa jotain, tai sitä voi hyödyntää, niin nuoli ja kursori kertoo paljon siitä, että missä huomio on. Ja näitä on nyt päästy jo jonkun verran tutkimaan, että minkälainen merkitys näillä on siinä, että miten ymmärretään toisia ja miten se yhteinen tekeminen on mahdollista. Tai se, että kun näette chatissa
joissakin tai WhatsAppissa näkyy tieto, että Elina kirjoittaa, niin sekin on sellainen digitaalinen representaatio siitä, mitä toimintaa on tulossa, jolloin toinen voi jo niin kuin sitä omaa toimintaa mukauttaa siihen toisen toimintaan. Toinen, mikä mä ihan tässä tätä luentoa valmistellessani tuli mieleen, tuo avattu mikrofoni. Että jos kaikilla on mikrofoni kiinni ja on itse puheenvuorossa, sä näet, että joku avaa mikrofonin, niin mitä merkitystä se meille tuo? Onko se vähän sama kuin tuossa kuvassa tuolla taustalla oleva mies, joka viittaa? Niin siitä niin kuin tulee jo se, että hei, hän haluaisi ehkä sanoa jotain, hän miettii, että sanoisi jotain, vaikka ei varsinaisesti pyydä puheenvuoroa, mutta kuitenkin on niin kuin valmistautumassa sanomaan. Ja tämän tyyppisiä asioita näkee aika paljon, ja laitoinkin tuohon, että entä muita, koska näitä mä toivon, että mietitään yhdessä niin kuin täällä, mutta myöskin omissa yhteisöissä ne ihmisten kanssa, niin sanokaa ääneen näitä erilaisia digitaalisesti välittyneitä tapoja ja muita tapoja, jotka nyt on kehittynyt ja kehittymässä, jotka nimenomaan kertoo siitä, missä minun huomio on, missä minä toivon, että sinun huomio on, jotta sitä sirpaloitunutta vuorovaikutusta voitaisiin estää. Eli kehystä osallistumista on se mun niin kuin, sanoma, jos vedetään edellisiä yhteen. Eli yhteisen vuorovaikutustilan luominen ja ylläpito on tärkeää. Se on perusta yhteiselle toiminnalle. Tuodaan erilaisilla keinoilla esille, mihin orientoidutaan, missä oma huomio on, ja se ohjaa myös sitten toistenkin huomiota. Jatkuvasti, että annetaan vinkkejä siitä, missä toiminta tapahtuu, mitä vuorovaikutuksen resursseja havaitsemme ja mitkä on mahdollista käyttää. Eli ohjauksellisesti myös annetaan vinkkiä ja rohkaistaan siihen, että täällä on näitä mahdollisuuksia. Otetaan ne keinot käyttöön. Ja siitä lähtee semmoinen positiivinen lumipalloefekti liikkeelle. Eli kun osallistuminen on kehystetty ja yhteinen vuorovaikutustila on luotu, niin silloin on yhteinen ymmärrys siitä, että mitkä vuorovaikutuksen resurssit on käytössä. Eli kun tiedetään, että nyt ollaan täällä chatissa ja täällä minä kerron, niin sitten on myös tiedossa se, että hetkinen, että täällähän nyt voi käyttää tekstiä. Ja jos on muutenkin kerrottu vähän sitä, että tässä ja tässä me toimitaan, niin samalla tulee myös tietoa, että millä resursseilla toimitaan. Eli ne tulee myös, kun on tiedossa, niin ne on mahdollista myös ottaa käyttöön. Ja silloin, kun on hyvin kehystetty ja on resursseja käytössä, ja ne voi olla niin kuin enemmänkin käytössä siellä, eikä mennä niin kuin yhden resurssin varassa, vaan niitä niin kuin otetaan enemmän ja enemmän käyttöön, niin siellä on myös mahdollista, että ne resurssit alkaa kukoistamaan. Se tarkoittaa sitä, että meillä kehittyy käytänteitä ja tapoja tehdä asioita hyvin ja sujuvammin ja paremmin. Ja tästä on niin kuin hyviä esimerkkejä, että nyt kun ollaan paljon oltu aika haastavissakin sirpaloituneissa ympäristöissä, niin ihmisillä saattaa pienilläkin yhteisöillä kehittyä ihan omia tapoja ja rutiineja sillä, että millä huolehditaan vaikka, että huomio on yhteisesti jaettu ja tiedetään, että missä pitäisi kenenkin huomion olla, eli koordinoidaan sitä vuorovaikutusta yhteen. Ja kaikista kivoin on tässä viimeisenä, että silloin kun monet erilaiset resurssit, vuorovaikutuksen resurssit voivat kukoista ja olla käytössä, niin henkilöt, joilla on hyvin erilaisia vuorovaikutuksen resursseja, niin hekin voivat kukoistaa. Eli se heidän työkalupakki sitten soveltuukin sinne ympäristöön, koska siellä, ja siihen toimintaympäristöön ja toimimaan yhdessä, koska siellä on monenlaisia mahdollisuuksia. On monenlaisia keinoja, niin voi olla myös monenlaisista kielellisistä taustoista olevat ihmiset siellä yhdessä toimimassa.
Ja tässä onkin kukoistava kukkakimppu sitten kuvaamaan sitä vuorovaikutuksen resurssien moninaisuutta ja meidän ihmisten moninaisuutta.